Morjesta vaan ja tervetuloa tämmöisen lyhyen infovideon pariin. Tossa viime syksynä, kun Hirvosen Joni aloitti asennusvideoiden tekemisen tänne meille autohifi kanavalle niin oli jo pikkasen juttu siitä, että jossain kohtaa voitaisiin ottaa käyttöön tuommoinen Patreon, jolla saadaan sitten osa videoista laitettu maksumuurin taakse. Ja nyt tällä videolla mä vähän kerron, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että mikä tämmöinen Patreon on. Eli Patreon on verkkoalusta, joka mahdollistaa sisällön tuottajille tilauspohjaisen sisältöpalvelun luomisen. Sen avulla tuottajat saavat rahoitusta suoraan faneltaan, joko määräajoin tai julkaisujen perusteella. Näin faneista tulee tuottajan tukijoita. Näin kertoo Wikipedia-aiheesta. Eli käytännössä nyt ollaan tota Patreon-sivut saatu toimintaan. Ja katsotaan vähän, mitä kaikkea täältä löytyy. Eli meillä olisi Tarjolla kolme erilaista jäsentasoa. On sponsorijäsen, joka on ihan puhtaasti tukijäsenyys, eli sillä ei saa mitään lisäominaisuuksia tai etuisuuksia, sillä saa sitten vaan niin hyvän mielen, että pystyy tukemaan vähän tätä meidän toimintaa ja pystyy vähän kattamaan näitä kuluja, mitä jos on kaikkia laitteista kuluja, joudutaan ajelemaan aika paljon ja niin kaiken näköistä, mitä niin ei saa siinä. Sitten on superkäyttäjä 499 kuukaudessa ja tämä on niinku tää kanavan perusjäsenyys. Eli superkäyttäjä saa kaikki kanavalle tulevat videot nähtäväkseen heti. Eli jatkossa osa videoista, kuten Hirvosen Halli ja sitten Tittosen Akin tulevat videot, joita itse asiassa on kuvattu jo aika paljon varastoon, niitä laitetaan tuossa helmikuun lopulla painaa pihalle niin ne menee tämän Patreonin kautta nyt ainakin. Ja todennäköisesti tulevaisuudessa hiukan jotkut muutkin videot katsotaan vähän tarkemmin sitten. Eli käytännössä Patreon jäsen saa videot katsottavaksi heti, kun muille ne tulee joskus kuukauden kahden kuluttua. Sitten siitä sitä sitten vähän tarkemmin niitä aikoja, se menee vähän videokohtaisesti, mutta kuitenkin pointti on se, että Tilaamalla tämän Patreon jäsenyyden, niin saat kaiken materiaalin heti nähtäväksi ja saatetaan joskus tulevaisuudessa tehdä Patreon-tilaajille jotain ihan niinku mikä ei sitten ikinä tule kenenkään muun nähtäväksi, että se on pelkästään tänne niinku pienelle porukalle. Sitten on vielä tämmönen Chuck Norris-jäsenyys, eli 1299 kuukaudessa. Ja täällä saa kaikki samat etuisuudet kuin tuolla superkäyttäjien jäsenyydelläkin, mutta pystyy sitten halutessaan tukemaan tätä meidän kanavaa hiukan isommalla kuukausilahjoituksella. Eli olemme todella kiitollisia, jos tilaat tämän Chuck Norris ja sen yhden. koska kaikki avustukset on, aut, auttaa aina eteenpäin tätä kanavaa, että tässä on tosi paljon kustannuksia oikeasti että laitteistoa just ja ajeua ja kaikkea tota, joudutaan ostamaan materiaaleja ja sen muuta, niin näillä koitetaan sitten vähän kattaa niitä, kun tässä tulevaisuudessa koitetaan kuitenkin panostaa entistä enemmän noihin asennusvideoihin, että varsinkin Hirvosen Joni ja toi Tittonen painaa tuolla ja se Jannekin, niin Onhan siellä nyt Lainen Mikollakin projekti ja vissiin Pasillakin tota, audio oli kaivettu jo hangesta ulos, niin kyllä tässä meillä ka kaikilla on vähän enemmän tai vähemmän kaiken näköisiä kuluja, niin koitetaan sitten katkattaa niitä, että saadaan sitten hyvää videosisältöä tulevaisuudessa. Joo, eli tämän Patreon-jäsenyyden voi tilata tästä sivulta. Linkki löytyy tuolta videon kuvauskentästä. Ja sitten sen jälkeen, kun olette ostanut haluamanne jäsentason, eli puhutaan nyt jatkossa näistä kahdesta ylemmästä tasosta, eli superkäyttäjä ja Chuck Norris, niin sen jälkeen täältä alhaalta löytyy sitten tätä piilotettua materiaalia, joka tulee teille nähtäväksi. Eli tämän videon kuvaushetkellä täällä on kolme videoa jo valmiiksi jemmassa. Eli nämä on Hirvosen Jonin asennusvideoita, jos käsitellään lasikuidun käyttöä ja tehdään tota se volkari passattiin, niin A-pilareihin keskiääni niin kaiuttimille asennuspaikat. On aika todella asiallista settiä, siinä käydään tosi niin kuin yksityiskohtaisesti läpi sitä, just, että miten niin kuin muovataan ja käytetään. Niin jos semmonen matsku kiinnostaa, niin sitä löytyisi nyt heti täältä katsottavana. Mutta jos koet, että ei ole, että ihan niin kiinnostunut aiheesta, mutta kuitenkin pikkasen kiinnostaa, niin ei mitään hätää, nää tulee kyllä jossain vaiheessa kaikkien nähtäväksi, mutta tosiaan tässä Patreon jäsenyydessä on se porkkana, että silloin saat heti, heti nähtäväksi, kun joku video tulee ja upataan YouTubeen, niin se on sitten niin saman sulla katsottavana, että sinne on mitään niin kuin kahden kuukauden tota karenssiaikaa, jos näin voi sanoa. Joo, ja sitten tota, jatkossa vähän koitetaan mahdollisesti kehittää tätä, että mä en ole vielä tutkinut, mitä kaikkea tää Patreon mahdollistaa, mutta jos tää nyt pystyy laittaa niin kuin järkevästi vaikka jotain Kirjallista materiaalikin niin, että se olisi niin nähtävänä näille Patreon-jäsenille, niin semmoista aletaan tossa jossain kohtaa tuottaa, että tehdään jotain niin kuin artikkelityyppisiä juttuja, niin niitä voidaan sitten myös laittaa tänne. Mutta si siitä ei nyt sen tarkemmin vielä tässä kohtaa, kun en, en tosiaan tiedä, että miten se niin kuin tarkalleen onnistuu, mutta tämä YouTube-puoli, niin tämä on nyt niin kuin hoidossa tässä ja se nyt ainakin toimii ihan ok. Mutta tää oli tämmönen pikkuinen infovideo ja Iso kiitos, jos koet, että kanavamme sisältö on sellaista, että sitä kannattaa tukea ja haluat tilata tämän Patreonin. Mutta ei ole mitään, mikään pakko, että kiitos kaikille kanavan seuraajille joka tapauksessa, että se kun katsotte näitä videoita, niin se on jo itsessään kiitos, kiitos meille tekijöille, että saadaan sitten vähän uutta intoa siitä ja jaksetaan vääntää taas materiaalikehiin. Mutta eikä siinä, nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moresta.